Boris Wiklund, minkä ikäisenä lähdit mukaan pelimannimusiikkia soittamaan? No 7 vuotta vanha. Mikälainen tarina se on? No se on ollut aika mukavaa. Minä ajan pyörä ennen ja pitkä matka, 3 kilometriä. Ja viulun kanssa sitten ja sinne yksi vanha soittaja Ylimarkusta, se Oskar Granström nimi, minä soitti hänen kanssa aika paljon. Ja no sitten sen jälkeen minä vähän jätti viuluun ja minä soitan haitaria, pianohaitari. Alkanut tanssimusiikki soittaa ja oma orkesteri, trio-orkesteri. No sitten sen jälkeen minä pikkusen lopettaa sitten taas kansanmusiikki. Me on oma kansanmusiikkiorkesteri Närpiössä, Ragnar Spielmanslag. Ja sitten minä soittaa Närpi Schillen kanssa tanssimusiikki. Ja siellä on junioripelimanit ja siellä on paljon musiikkia Närpiössä. Milloin se vuonna mestaripelimannin arvonimi tuli? Joo, sama kuin Liu Siirtola. Vissiin 3-4 vuotta takaisin. Ja sitten minä olen ollut siellä spelit, siellä Isojoelta. Ja kilpaus, viulukilpaus. Ja minä voitti silloin. Ja minä ei uskonut vielä tänä päivänä. Kyllä ne on vissiin väärin nimi on laittanut. Ei minun mielestä. No ei, ja. Mikä siinä tuossa viulussa on, joka aikoinaan sai sinut kiinnostumaan siitä?
No kuule, minä tykkään viululla. Minä katson paljon kammamusiikin ja kaikki. Minä tykkään, se on niin hieno. Se on hieno viulu soittamista. Onko se myös vähän tavallaan aika vaikea soittaa? Kyllä on vaikea instrumentti. Se tekee siitä myös mielenkiintoista. Joo, ja se pitäisi tulla sydän ja päähän. Se pitäisi tulla se musiikki. Se pitäisi aloittaa silloin, kun on nuori. Sitten pitäisi aloittaa. Silloin, kun tarttuu parhaiten. Joo, paljon paras sitten menee, jos alkaa niin kuin nuorena. Ei tuu mitään kuin tuu vanna. Sitten menee huonosti. Pitäisikö tavallaan olla semmoinen pohja jo ennen, jos joo, vanhana mennään jatkaa? Joo, pohja. Mutta kyllä sitä tietenkin vanhempanakin oppii, jos on jonkunlaista pohjaa. Joo. Minä olen oppinut paljon enemmän kuin tämä. Minä vanhempi on tullut. Ja minä soitan kirkkomusiikkia. Minä olen paljon ilman kuin kirkossa on soittanut souluja. Minä soitan mikä vaan. Tuossa katsoin äsken, tässä oli toinen pelimanni ja tallensi sinulta päähänsä muistiin joitakin kappaleita. Mitenkä te opettelette? Onko nuoteista vai ihan näin? Nuoteista. Nuotista minä oppien. Onko tänä päivänä jo mestaripelimannit kaikki, ne soittaa kyllä nuoteista? Ei kaikki soittaa. Eikö? Ei kaikki. Liu Siirtola ei soita. Hän sanoi, ei hän soita, mutta se on mun aika hyvä kaveri se Liu Siirtola. Kittilästä. No, mutta jos soittaa pelimannimusiikkia nuotista, joko sitä on tänä päivänä ihan riittävästi saatavana nuotteina? Kyllä saa. Mulla on aika paljon. Mun on polskia parisata kappale ja tanssimusiikki parisata ja kaikki mitä mulla on soittaa. Mulla on 460 kappale nuotista. Joo. Vielä ihan tässä sitä, kun 7-vuotiaana aloit, minkälaista se, minkälaista se silloin oli, no, se pelimanni? Se oli huono. Soittimet ei ollut. Mun isä oli huulihorppu soittamaan ja kaksi rivistä. Ja siellä isä ollut kaksi riviä ja minä ei oikein jaksanut käveli noin. Minä istui lattiaan ja alkaa soittaa. Sitten ne sanoi, nyt täällä tuu pelimanni. Joo, minä muistan sen. Muistatko vielä ensimmäisen viulun? Joo, minä muistan. Isä muura yksi paikka. Yksi paikka ja hän otti viulu siellä, sai viulu. Ja se maksaa 1 markka se viulu. Se on ollut halpa hinta se. Onko tallella viulu vielä? Ei se vielä. Minä vaihti sitten, mulla on 2 mandoliinia ja 3 viulu hommannut ja vaihtanut haitari siellä Helsinki. Hagströmiin, pianohaitari. Ja annin vähän rahaa välissä sitten. Joo. No minkälaista musiikkia silloin soitit, kun aloitit? Minkälaista se oli se musiikki? No, Gubben Nouat, mikä minä olen alkanut. Ja humppa minä olen tykkänyt aika hyvin. Humppa on hieno. Mikä siinä humpassa tekee niin hienoa? Tämä harvempi pelimanni haluaa humppaa soittaa. Joo, no se on hieno musiikki. Hyvä rytmi. Ja se on hyvä rytmi ja hyvä tanssi. Ja tango. Tango ja humppa minä tykkään. Thank you.
kumminkin soitat paljon ruotsinkielisellä seudulla. Joo, minä soitan paljon siellä, aika paljon, mutta meitä on ruotsalaisen kappale silloin. Mutta kyllä me humppa soitan. Käykö myös humppa siellä? Joo, kyllä ne käytää humppaa. Ja tango aika paljon. No vertaapa sitten vielä suomalaista ja ruotsalaista pelimannin musiikkia. Mulla on semmoinen kuva, että se on siellä ruotsin kielen seudulla jotenkin semmoista iloisempaa, repäisemämpää. Onko joo, siinä ero? Ne on ilo. Ja hyvä viulu soittaa ja ruotsin soittaa. Ne on melkein parempi, mutta kyllä ne hyvä täällä. Ja täällä on parempi haitarisoittaja sitten. Joo, paljon parempi haitarisoittaja täällä Suomessa. Mutta viulu on parempi ruotsin. Kyllä. Joo, niin se on. Soitappa meille vielä joku kappale. Mikä olisi semmonen kiva tähän loppuun? Morsa ensimmäinen valssi.